Tarvitsemme rakkautta. Kesän lämpö on meille rakkautta. Kiittäkäämme siitä tänä iltana.
Jep, jep. Soitetaan belgialaista kansanmusiikkia kaikille. Kiitokset ja jatketaan tästä ja toivottavasti ensi vuonna taas nähdään. Moi!
kuin nyt. En silloin laulakaan. Mutta oi rielu herätä. Saan palatsissa. Maallinen murtuma ja kaikkeni mun pappa, asunnon antoi taivaassa. Silloin mun pappa vietelee. Tervetuloa Järvenpää Lady Lineille. Meillä on ihana leidit yli 60 ryhmä. Yeah.